Seuraava on ihan uusi kappale, joka ei ole mun säveltämä, vaan mun rakkaan ystävän Krista Kustulan. Ja tää on hänellä pyörinyt 30 vuotta kuulemma päässä. Hän ei koskaan säveltänyt mitään eikä on innokas kuorolaulaja. Ja sitten se mulle paljasti talvella, että hän on tämmönen melodia, että voisiko siitä tehdä laulun. Ja se mulle rallahteli sen puhelinen, se ei kertonut kellekään mulle. Ja mä siitä tein sitten nuotin. Ja sitten kun hän täytti helmikuussa 50 vuotta, niin mä soitin sen siellä alttoviululla niin hänelle lahjaksi ja hänen yllätykseksi kaikille hänen niin läheisilleen. Ja pyysin sitten, että saisinko mä tehdä sitä sovituksen meidän bändille, että me voitaisiin ottaa se kans ohjelmistoon, että se ei jäisi sitten sinne pöytälaatikkoon. Ja Krista onneksi lupasi. Hän ei valitettavasti tänne päässyt. Hän olisi halunnut tulla kuuntelemaan, kun tätä ei ole koskaan tosiaan. Kristakaan ei ole vielä kuullut tätä. Että se menee nyt nauhalle. Tämä on Krista sulle, toivottavasti tämä kelpaa. Ja tehdään uusiksi, jos ei kelpaa. Se on tämmöinen sinne tuli. Tää laulun nimi on Musta rastas.